Heippa kaikille ja tervetuloa Aalto-yliopistoon Saastamoinen Foundation Stakelle, niin täällä paikan päällä kuin streamin välitykselläkin. Ja ihan mahtavaa, että te olette tullut kuuntelemaan syksyn toista Aalto-Ahaa-tapahtumaa. Nämä tapahtumat juhlistaa sitä, että Aalto-yliopisto täyttää tänä vuonna 15 vuotta ja nämä tapahtumat on Espoon kaupungin lahja Aallolle. Aalto-Ahaa-tapahtumissa tutustutaan yhdessä ajankohtaisiin teemoihin ja opitaan katsomalla asioita vähän uusista näkövinkkeleistä. Keväällä kuultiin puheenvuoroja muun muassa rakkaudesta, jäätutkimuksesta, vesidiplomatiasta, avaruustekniikasta, arkkitehtuurista ja luovasta ajattelusta. Kuukausi sitten syyskuussa puhuttiin siitä, miten eri materiaalit, kuten vaikkapa akut tai vaatteet, saadaan kiertämään paremmin ja kestävämmin. Tänään on siis 5. kerta, kun kuullaan puhujia tässä Aalto-Ahaa-tapahtumassa. Aiempien 4 kerran aikana mä oon oppinut sen ja huomannut myös sen, kuinka upeasti Aalto tuo yhteen ihmiset eri aloilta. Tieteen, taiteen, tekniikan ja talouden parista. Näiden iltojen tarkoitus on siis, että oman alansa asiantuntijat kertoo tutkimustyöstään niin, että jokainen meistä ymmärtää. Ja tällaiseen tilaisuuteen mun oli äärimmäisen helppo osallistua mukaan. Ja sitten tämä rakennus, jossa me nyt ollaan. Tämä on aivan erityinen. Tämä rakennus on nimeltään Marsio. Ja se on kaikille avoin kohtaamis- ja tapahtumapaikka sekä myöskin näyttelytila. Täältä löytyy huippumodernia tekniikkaa, jota hyödynnetään tutkimuksissa, taiteen tekemisessä ja tietenkin myös opetustyössä. Ja rakennuksen nimi on kunnianosoitus luovalle uranuurtajalle, arkkitehdille, suunnittelijalle, yrittäjälle ja Aalto-yliopiston kasvatille Aino Marsio Aallolle. Tänä iltana päästään kuulemaan tutkimuksen matkasta arkeen ja meillä on 3 puhujaa. Pirjo Kääriäinen, Juho Uskurt-Kaljunen ja Mikko Sams. Pirjo puhuu tänä iltana siitä, millaisia materiaaleja syntyy, kun uudet teknologiat kohtaavat luonnon ja perinteet. Pirjon puheen jälkeen me tiedetään, miten moninaisin tavoin jatkossa meitä kaikkialla ympäröivä muovi tulevaisuudessa korvataan. Juho on luvannut kertoa, miten jätevesillä pelastetaan maailma. Tämä idea ei vaadi supersankarin viittaa, mutta monia muita taitoja tutkijan roolin lisäksi kylläkin. Ja illan viimeinen puhuja Mikko taas valaisee meitä siitä, miten tärkeää monialainen yhteistyö voi olla luovuuden kannalta. Tieteen tekijöiden ei tarvitse pysyä napakasti omassa tietyssä lestissään ollakseen uskottava. Ja mä puolestani selvitin, mikä heidän omassa arjessa semmoinen luova ratkaisu tuo heille päivittäin mielihyvää tai helpottaa ihan muuten vaan olemista arjen askareiden keskellä. Jos näistä illan puheenvuoroista herää jotain kysymyksiä, niin hienoa, upeata, mahtavaa, niitä käydään läpi lopuksi, kunhan kaikki on ensin saanut pitää puheenvuoronsa. Jokaisen puheenvuoron jälkeen ohjeistetaan kyllä, että kuinka noita kysymyksiä voi jo laittaa tulemaan vähän etukäteen, ettei niitä tarvitse pitää koko illan mielessä. Mä toivotan teille kaikille uusia, upeita aha-elämyksiä. Illan ensimmäinen puhuja on muotoilun ja materiaalisuuden professori Pirjo Kääriäinen Taiteiden ja suunnittelun korkeakoulusta. Pirjo on osallistunut lukuisiin biopohjaisiin materiaaleihin keskittyviin materiaalitutkimushankkeisiin. Hän on seurannut läheltä, kuinka ideat voi vähitellen muuttua käytännön sovelluksiksi. Pirjo on taustaltaan tekstiilisuunnittelija ja ennen akateemista uraa hän työskenteli yli 10 vuotta pohjoismaisen tekstiiliteollisuuden parissa
ja hankki kokemusta myös yrittäjänä. Pirjolla on taskussaan myös hyödyllistä kokemusta luovien alojen konsulttina. Vuodesta 2011 lähtien Pirjo on tehnyt yhteistyötä Kemian tekniikan korkeakoulun kanssa ja kehittänyt ChemArts-yhteistyötä muotoilun ja materiaalitutkimuksen välillä. ChemArtsin tavoitteena on innostaa Aalto-yliopiston opiskelijat ja tutkijat ideoimaan ja kehittämään yhdessä biopohjaisia materiaaleja ja luomaan uusia tapoja hyödyntää niitä kestävällä tavalla. Pirjon oman arjen pelastus ja mielihyvän lähde on luontokävelyt. Työpäivinä lyhytkin kävely, esimerkiksi Otaniemen kampuksen kauniissa luonnossa, virkistää aina. Ja Pirjo muuten vinkkasi, että kun täällä kampuksella kävelee rakennusten väliset matkat, niin aina voi nähdä ja kokea jotain uutta. Ja tänä iltana me toivottavasti opimme jotain uutta. Seuraavaksi kuullaan, kuinka nykytekniikka ja innovaatiot yhdistettynä perinteisiin ja historiaan voi saada aikaan jotain uutta. Ja meille myös selviää, kuinka suuren vaikutuksen taidenäyttelyn pimeässä hohkaava mekko on aikoinaan tehnyt Pirjoon. Nyt toivotetaan lavalle tervetulleeksi Pirjo Kääriäinen. Mä puhun tänään itselleni erityisen merkityksellisestä aiheesta, eli materiaalien ihmeellisestä maailmasta. Joskus meistä saattaa nykyään tuntua, että koko maailma on muuttumassa virtuaaliseksi tai digitaaliseksi, mutta näinhän ei tietenkään ole. Esimerkiksi internet ja sekä tekoäly kuluttaa aivan valtavia määriä materiaaleja ja tietysti myös energiaa. Puhumattakaan sitten kaikista näistä laitteista, mitä me tarvitaan niiden käyttämiseen. Mä seuraan tosiaan työssäni koko ajan, minkälaisia uusia ilmiöitä materiaaleihin liittyen nousee esille ja minkälaisia uusia keksintöjä syntyy nimenomaan meidän arkisiin materiaaleihin liittyen, eli niihin, joiden keskellä me eletään. Tällä hetkellä materiaalimaailma on murroksessa. Me kulutetaan kestämättömällä tavalla luonnonvaroja, esimerkiksi öljyä ja monia metalleja, ja samalla materiaalien valmistus ja käyttö aiheuttaa lukuisia ympäristöongelmia, jotka varmasti olette kaikki näistä niin kuin kuulleet, esimerkiksi luontokatoa tai vesistöjen saastumista. Jotta me saadaan niitä korjattua, niin tietysti meidän pitää jatkossa meidän ihmisten käyttää ja tuottaa materiaalia paljon järkevämmällä tavalla. Mutta me tarvitaan myös uusia, ihan uudenlaisia ratkaisuja materiaalien maailmaan. Jotta me voidaan tehdä näitä uusia materiaaleja, me tarvitaan myös uusia menetelmiä niiden tuottamiseen. Ja yksi esimerkki on synteettinen biologia. Sen avulla voidaan luoda laboratorio-olosuhteissa aivan uusia materiaaleja, sellaisia, joita ei luonnossa ole nähty. Niitä ei siellä esiinny. Ja näin voidaan tehdä esimerkiksi muuntamalla tiettyjen bakteerien geeniperimää. Ja silloin me voidaan saada ne tuottamaan haluttua materiaalia. Se on jännä, että yhtä aikaa tämän teknologiakehityksen kanssa niin kiinnostus perinteisiä materiaaleja ja luonnon materiaaleja kohtaan tuntuu olevan kovassa kasvussa. Mutta mitä tästä tosiaan syntyy, kun nämä uudet teknologiat kohtaa luonnon ja perinteet? Mä seuraan koko ajan uusia keksintöjä ja vaikutun niistä, mutta tämä yksi esimerkki, jonka jo Anniinakin tuossa äsken mainitsi, niin palaa aina mun mieleen. Vuonna 2019 mä olin New Yorkissa ja pääsin käymään semmoisessa näyttelyssä kuin Nature, luonto, Cooper Hewitt-museossa. Siellä oli esillä lukuisia teoksia ja projekteja sekä tämän museon historiallisesta kokoelmista ja että myös niin kuin nykytaiteilijoilta. Se oli todella kaunis ja koskettava näyttely ja myös aika järkyttävä, koska siellä käsiteltiin myös näitä meidän ympäristön ongelmia ja uusia teknologioita. Mutta näinhän taiteen tehtävä onkin. Mutta yksi teos, josta on jo puhuttu, niin pysäytti mut aivan täysin. Ja se on tämä. Pimeässä hohtava, aavemainen
silkkimekko. Mitä ihmettä? Onko tämä oikeata? Voiko tämmöinen olla olemassa? Onko se oikeaa kangasta? Kyllä, se on oikeaa kangasta. Tämän mekon materiaalin on tuottaneet silkkiperhoset, jotka toukkavaiheessa ne tuottaa silkkiä siihen kotelokseen. Ja kun näiden silkkiperhosten perimään on siinä munavaiheessa lisätty pieni pätkä tietyn korallin DNAta, niin niiden tuottama silkki onkin pimeässä hohtavaa. Joten siitä voisi tehdä vaikka tällaisen mekon. Vaikka tämä oli tosiaan taideteos, jonka tehtävänä olikin nimenomaan herättää huomiota. Ainakin mun kohdalla se todella onnistui tosi hyvin, koska se oli semmoinen hetki, joka sai mut hahmottamaan, mitä kaikkia mahdollisuuksia teknologiolla on. Ja mitä kaikkea me osataan jo tehdä. Ja samalla tietysti jäi miettimään, että onko siihen jotain uhkia. Materiaalitutkimus etenee tosi isoin harppauksin tällä hetkellä ja sen inspiraationa on usein luonto, niin kuin tässä mekossakin. Luonnossa pienimmilläkin kasveilla ja ötököillä on ihmeellisiä ominaisuuksia. Joku niistä loistaa pimeässä, joku hajottaa kiviä. Yhtenä esimerkkinä, josta olette saattanut kuullakin, kun sitä usein käytetään, on hämähäkit ja niiden tuottama seitti. Se on yksi maailman ihmeellisistä materiaaleista. Se on yhtä aikaa joustava ja sitkeä. Se on yhtä aikaa luja ja palautuva. Ja se on hämmästyttävää, että semmoinen seitti, johon te törmäätte, kun te tuolla metsässä kävelette, jotka vähän ärsyttävästikin tarttuu välillä hiuksiin tai kasvoihin, niin sen seitissä ne eri osat on vielä erilaisia. Eli se kohta, millä se tarttuu johonkin puuhun, kun sitä ruvetaan tekemään, tai se kohta, mikä on siellä keskellä, niin niissä on erilainen koostumus. Se yksi pieni ötökkä pystyy sen kaiken tuottamaan. Tämän synteettisen biologian avulla voidaan tämmöisiä hämähäkin seitin kaltaisia materiaaleja tuottaa laboratorio-olosuhteissa. Ja muun muassa täällä Aalto-yliopistossa tehdään tätä tutkimusta tällä hetkellä. Mutta onko nämä uudet teknologiat sitten ratkaisu elinympäristön ongelmiin vai pitäisikö meidän ottaa käyttöön niitä vanhoja konsteja? Jotta me voidaan miettiä tulevaisuuden materiaaleja, meidän pitäisi tuntea myös nykyiset. Valtaosa arjen tuotteista, kuten vaatteista, pakkauksista, sisustuksesta, valmistetaan kokonaan tai ainakin osin öljystä, eli fossiilipohjaisista raaka-aineista. Me kerta kaikkiaan eletään muovien ympäröimänä. Ja nykyäänhän näitä mikromuoveja sanotaan, että niitä on jo meillä sisälläkin. Niitä ei ole vaan meidän ulkopuolella, vaan niitä on jo meidän kehossakin. Lukuiset, siinä muuten muoveja näkyy tuolla vasemmassa yläkulmassa, siis esimerkkinä. Monet materiaalitutkijat etsii nyt vaihtoehtoja näille muoveille. Uusiutumattomien raaka-aineiden, esimerkiksi öljyn, vaihtoehtona nähdään yleensä biopohjaiset raaka-aineet, vaikka puu, kasvit, levät. Erilaisia jätteitä ja teollisuuden hukkamateriaaleja käytetään myös raaka-aineina. Ja esimerkiksi tekstiilissä kiinnostaa perinteiset luonnonmateriaalit, pellava, nokkonen, lampaanvilla. Mutta niidenkin tuottamisessa on omat ongelmansa, esimerkiksi vaikka eläinten kohtelu, ja joten niitäkin jo jäljitellään laboratorio-olosuhteissa. Esimerkiksi puuvillaa ollaan saatu jo tuotettua koeputkissa. Yksi meitä kaikkia lähellä oleva muovimateriaali on pehmusteissa käytetty vaahtomuovi. Mä luulen, että te istutte tällä hetkellä jonkinlaisen vaahtomuovin päällä ja viimeistään siinä vaiheessa, kun te menette nukkumaan tänään, niin te asetutte vaahtomuoville. Ja se vaahtomuovi on tosi toimiva ja halpa materiaali, mutta jotenkinhan ihmiset on käyttänyt pehmusteita ennen tätä muoviaikaakin. Silloin pehmusteissa oli olkea, hamppua, villaa, höyheniä, pellavaa ja muita luonnonmateriaaleja, ja niitä sitten vaihdettiin aina tarvittaessa. Nämä pehmusteet tuskin tuntuisi meistä yhtä miellyttäviltä kuin nykyiset pehmusteet. Ei menneeseen ei ole paluuta tässä asiassa, mutta ehkä me voitaisiin ottaa jotain oppia käytännössä siitä,
jos me ei haluta näillä mikromuoveilla altistua mikromuoveille tai nukkua muovien päällä tai ylipäätään lisätä muovien kulutusta. Viime kesänä yksi meidän huonekalusuunnittelun opiskelija halusi kokeilla meidän Kemarts-kurssilla, että miten pehmusteen voisi valmistaa kokonaan biohajoavista materiaaleista. Näin se voisi vaikka kompostoida käytön jälkeen. Hän päätti yhdistää perinteistä villaa ja pellavaa kerroksittain uuden puupohjaisen vaahtomateriaalin kanssa, joka näkyy tässä tyynyssä tuossa isossa kuvassa valkoisina kerroksina. Puu- ja kasvipohjaisten raaka-aineiden vaahdottaminen on aika uusi menetelmä ja sitä kehitetään tällä hetkellä eteenpäin. Muun muassa useat yritykset, kuten Aalto-yliopistossa syntyneet WOMI, Circular Foams ja Bubbles with Benefits -tutkimusprojekti, jotka näkyy myös tässä kuvissa oikealla. Ja näitä esimerkkejä te voitte tämän tapahtuman jälkeen käydä katsomassa lähempää tuossa viereisessä Designs for Cooler Planet-näyttelyssä, joka on avoinna arkipäivisin aina 28. lokakuuta saakka. Nykyisille materiaaleille on tulossa siis vaihtoehtoja ja voidaan keksiä uusia ideoita. Voidaan myös valmistaa täysin uudenlaisia materiaaleja, kuten jo tuossa puhuttiin aikaisemmin tai puhuin tästä synteettisestä biologiasta. Ei vain korvata nykyisiä aiempaa paremmilla. Mutta osataanko me ennakoida, mitä näistä kiehtovista keksinnöistä seuraa? Siis tarvitaanko me oikeasti semmoista pimeässä hohtavaa silkkimekkoa? Valitettavasti me ei olla aina osattu arvioida näitä seurauksia. Ja yhtenä esimerkkinä mä käytän taas muovia, aikansa ihmeainetta, joka on 60-luvulta lähtien kasvanut, jonka kulutus 60-luvulta lähtien on kasvanut ihan valtavaa vauhtia. Jos te kurkkaatte tuonne yläkulmaan, tuolle vasemmalle, niin te näette siellä, kun muovikassit aikanaan korvas ostoskorit. Se oli todella inspiroiva tuote, kuten näette, ja tuossa kuvassa näkyy, miten mun oma isäni innostui tekemään tyttärelle likaa hylkivän liivihameen leikkaamalla vaan pussin pohja pois. Todella inspiroiva tuote ja materiaali. Valitettavasti näistä materiaalista, öljypohjaisista muoveista on tullut hirveä ongelma tässä mun elinaikana, muutamassa vuosikymmenessä. Vaihtoehtoja etsitään. Ja tässä kuvassa näkyy joitain Aalto-yliopiston opiskelijoiden ja tutkijoiden ideoita. Siinä näkyy tuossa alla materiaaleja, jotka on tehty kukkien varsista. Myös värit tulee suoraan niistä. Siinä on levää kasvattavan ruotsalaisen yrityksen ylijäämästä tehty laukku. Tuossa alla pikaruokapakkaus, joka on pinnotettu ilman muovia. Ja tuo musta nahkamaisen näköinen materiaali ei ole nahkaa, vaikka näyttää siltä, vaan se on kasvatettu VTT:llä sienimateriaalista. Nämä ideat voi aikanaan muuttua keksinnöiksi, jotka sitten saadaan käyttöön ja tuotteiksi. Se on vaan todella hidasta puuhaa. Kehitystyö vie ainakin 5-15 vuotta, joskus voi viedä pidempäänkin. Mä oon puhunut sekä laboratorioissa valmistettavista että luonnonmateriaaleista. Meidän on tosi tärkeää, että me otetaan oppia luonnosta, koska luonnossa ei synny jätettä, vaan se jäte on aina jonkun toisen ravintoa. Jokainen materiaali on siihen käyttötarkoitukseen sopiva ja osa isompaa kokonaisuutta. Biologiaa ja aiemmin mainittua synteettistä biologiaa hyödyntävien materiaalien valmistusmenetelmät toivottavasti jatkossa mahdollistaa vaikka sen, ettei syntyisi niitä jätteitä ollenkaan. Tai että ne materiaalit, joita me valmistetaan, voitaisiin palauttaa luontoon, kun niiden käyttöikä päättyy. Mutta jotta me saataisiin oikeasti meidän ihmisten ja koko luonnon kannalta hyviä ratkaisuja, näiden uusien ideoiden ja innovaatioiden ja keksintöjen seuraukset pitäisi miettiä aika tarkkaan. Jotta me saadaan se tehtyä, niin me tarvitaan tosi tiivistä yhteistyötä eri alojen välillä, koska me tarvitaan erilaisia ääniä ja erilaisia mielipiteitä ja erilaista osaamista tutkailemaan, mitä kaikkea seurauksia näillä voi olla. Tutkimuksen pitää olla todella huolellisesti tehtyä. Sitten meillä pitäisi olla myös uskallusta
myöntää, jos joku lupaava idea ei osoittaudukaan toimivaksi tai sen seuraukset vaikuttaa haitallisilta. Mä en tiedä, kuinka paljon te mietitte, mistä materiaalit tulee ja minne menee. Hyvin usein mä huomaan nykyään, että ihmiset ei pysähdy ajattelemaan koko asiaa sen kummemmin. Miettimään vaikka, että mistä joku tuote on saanut alkuunsa, mistä se on tehty ja mitä sille tapahtuu sitten, kun sitä ei enää käytetä. Nyt kun materiaalitutkimuksessa tapahtuu aivan valtavasti, niin voi olla, että muutaman vuoden päästä et huomaakaan, kun paitasi raaka-aineena on olki. Sitä voidaan nyt jo hyvin hyödyntää. Voi olla, että seinäpaneelit on tehty kaisloista, jolla samalla kun niitä otetaan tuolta Itämerestä vaikka, niin saadaan parannettua Itämeren ekologista tilaa. Voi olla, että auton penkki, jolla istut, vaikuttaa nahalta, mutta se onkin sienirihmastoa. Ja mikä sinne on penkille sitten istuessa tuommoinen mikrobien valmistama takki päällä. Tämä voi kuulostaa futuristiselta, mutta se ei ole. Nämä on jo aika pitkällä nämä ideat ja jonain päivänä ne tosiaan saattaa olla tässä mukana meidän arjessa. Toivotan teidät tervetulleeksi materiaalien ihmeelliseen maailmaan. Kiitos. Kiitos Pirjo. Presemon kautta voi laittaa jo kysymyksiä tulemaan illan puhujille. Niitä käydään läpi, kunhan kaikki on esittänyt oman puheenvuoronsa. Sitten illan toiseen puhujaan. Hän on toimitusjohtaja ja tohtori Juho Uskurt-Kaljunen. Juho on yksi Euroopan johtavista asiantuntijoista nestemäisten jätevirtojen ravinteiden talteenotossa. Hän on tutkija, josta ei alun perin pitänyt tulla yrittäjää, mutta josta sellainen tuli puhtaasta halusta saada innovaationsa käytännön hyötykäyttöön. Juho on väitellyt Aalto-yliopistosta ympäristötekniikan tohtoriksi ja saanut laajaa tunnustusta akateemisesta työstään, muun muassa väitöskirjastaan, joka sijoittui alansa parhaimman 10% joukkoon. Viimeisen vuosikymmenen aikana Juho on suunnitellut, rakentanut ja käyttänyt pilottilaitteistoja sekä laboratorio- että teollisuusympäristöissä. Tästä työstä on syntynyt teknologiaa, jota hyödyntää Juhon johtama hanke nimeltä NP Harvest. NP Harvest on Aallon ja sen yhteistyökumppaneiden yhteinen hanke, jossa tutkitaan ravinteiden talteenoton mahdollisuuksia ja teknologiaa nestemäisistä jätevirroista. Omassa arjessa Juho saa dopamiinipurskeen, kun hän onnistuu optimoimaan luovasti. Juhon työssä tämä on erityisen tärkeää, mutta tutkimustyö, sehän on pitkäjänteisempää hommaa, jonka tuloksia nähdään monesti vasta viikkojen tai kuukausien päästä, kun ollaan pitkään ensin vähän pähkäilty. Mutta esimerkiksi jokapäiväisessä työarjessa tämä optimoiminen näkyy muun muassa niin, että Juho on keksinyt keinon, kuinka selvitä tuosta pahaisesta kulman takana olevasta risteyksestä niin, ettei jumahda ruuhkaan. Jos haluatte tietää tarkemmin, niin kysykää Juholta tilaisuuden jälkeen. Nyt kuullaan, riittääkö pelkkä hyvä idea maailman pelastamiseksi. Monesti haaveen toteutuminen vaatii verta, hikeä ja kyyneliä. Juholla nämä ovat olleet likaiset kädet, pahat hajut ja kiristystä vaativat mutterit. Tästä lisää siis seuraavaksi. Nyt toivotetaan lavalle tervetulleeksi Juho Uskurt-Kaljunen. Kiitos Anniina. Voiko jätevesillä pelastaa maailman? Selvitetään tämän esityksen aikana, miten hyvä ajatus voidaan kääntää hyväksi muutokseksi yhteiskunnassa. Kun mä olin nuori, naiivi tutkijan alku, mä ajattelin, että hyvä ajatus tai parempi tieto itsessään jo riittää siihen, että maailma paranee. Tämä on
osittain totta, mutta siitä yhtälöstä puuttuu jotain. Palataan tähän vähän myöhemmin. Mun idea siis oli se, että otetaan ravinteita jätevesistä ja käännetään ne lannoitteeksi, joita voidaan hyötykäyttää. Tämä homma lähti liikkeelle siitä, että suomalaiset jätevedenpuhdistamot kysyi yliopistolta, että miten me saataisiin ravinteita talteen, varsinkin pohjoismaisissa olosuhteissa. Ja tämän seurauksena me ruvettiin tutkimaan, miten me saadaan typpi talteen kustannustehokkaasti kylmissä olosuhteissa. Tällainen kehitystyö on pohjimmiltaan ongelmanratkaisua hyvin monipuolisella kentällä. Prosessikehityksen lisäksi muun muassa peltolannoitus ja karjankasvatus on tullut vastaan. Tässä kuvassa meidän koelaitteisto Nutrient Catcher Mini on hollantilaisella karjatilalla ja se käsittelee paikallista karjavirtsaa. Ja tässä me ollaan, tai minä olen Viikin pellolla täällä Helsingissä levittämässä meidän lopputuotetta heinäpellolle kasvatuskokeen muodossa. Ja tässä mä huollan meidän kalvoreaktoria, joka ottaa sen typen talteen Ruotsissa Helsingborissa aika likaisissa olosuhteissa, niin kuin tuosta voi nähdä. Mulle maailman pelastaminen on hyvin käytännön tasolla ollut just sitä, että ollaan likaisissa olosuhteissa. Vertakin on vuotanut ja siedetään pahoja hajuja ja jätevesiä. Mun kollega rakastaa kertoa sitä tarinaa, kun mä nukuin viikonlopun yli Viikinmäen jätevedenpuhdistamolla, koska me ei automatisoitu meidän laitteistoa tarpeeksi ja näytteitä piti ottaa 3 tunnin välein. Mutta miten me päädyttiin siihen, että ravinteita pitää yleensä ottaa talteen tai sitä pitää tutkia? Tämä tarina menee taaksepäin reilut 100 vuotta, kun herrat Haber ja Bosch keksi keinon kääntää ilmakehän typpeä meille käyttökelpoiseen muotoon. Tämä mahdollisti ennennäkemättömän ruoantuotannon, joka sitten tuki tätä meidän ihmiskunnan populaation kasvua. Mutta samalla kuitenkin nämä ravinteet pääty ja edelleen päätyy ympäristöön aiheuttamaan siellä pysyviä muutoksia. Tämä Itämeren rehevöityminen on nyt yksi konkreettinen esimerkki tällaisesta toiminnasta. Joten ne päätökset, mitä me tehdään yhteiskuntana, perustuu parhaaseen saatavilla olevaan tietoon, mutta harmillisen usein se paras saatavilla oleva tieto on puutteellista. Ja sitten kun sitä sovelletaan, niin meillä on ei-toivottuja seuraamuksia, kuten nyt tehokkaampi ruoantuotanto ja saastuneempi ympäristö. Joten parempi tieto ei yksin riitä siihen, että me tehdään parempia ajatuksia, joten idea myöskään ei yksissään riitä. Isossa mittakaavassa ilmastonmuutoskeskustelu on hyvä esimerkki tästä, mutta silleen henkilökohtaisella tasolla myös mä tiedän, että mun ei pitäisi syödä suklaata, mutta silti mä syön sitä, kun vaimon silmä välttää. Mulle yksi tieteen tärkeimmistä tarkoituksista on tuottaa uutta, parempaa tietoa, jotta me voidaan tehdä parempia päätöksiä. Voidaan jatkaa tätä konseptia tai tämän konseptin tutkimista katsomalla typenkiertoa. Eli niin kuin mä mainitsin, me otetaan typpeä ilmakehästä Haber-Bosch-prosessilla, joka kuluttaa energiaa ja tuottaa hiilidioksidipäästöjä, huomattavia määriä hiilidioksidipäästöjä. Ja siitä otettu typpi muutetaan lannoitteeksi, jota me käytetään ruoan viljelyyn ja syödään se ruoka, ja tästä syntyy päästöjä ympäristöön. Sitten kun me ollaan syöty se ruoka, siitä syntyy jätevettä, joka edelleen tuottaa päästöjä ympäristöön, mutta me myös puhdistetaan sitä, jotta ne päästöt ei olisi kauhean suuria. Jäteveden puhdistus syö myös energiaa ja laittaa sen typen takaisin ilmakehään, josta me voidaan sitten ottaa se takaisin talteen. Tämä on yksinkertaistetusti typen kierto.
Jos me otetaan ravinteet talteen suoraan jätevesistä ja käytetään niitä lannoitteena, niin me voidaan vähentää energiankulutusta ja hiilidioksidipäästöjä tämän kaavion vasemmalta puolelta ja myös pienentää päästöjä ympäristöön kaavion oikealla puolella. Tämä kuulostaa aika hyvältä ajatukselta, eikö vaan? No, tosiaan elämän realiteetit usein iskee hyviin ajatuksiin. Parempien päätösten reunaehdot on usein aika monimutkaisia. Ravinteiden talteenoton kanssa täytyy ottaa 3 asiaa huomioon. Meillä on talteenoton mutkattomuus, kannattavuus ja politiikka. Talteenotosta pääasiassa on vastuussa ne organisaatiot, jotka tuottaa jätevettä, kuten esimerkiksi jätevedenpuhdistamot. Ja tästä talteenotosta ei voi tulla heille ongelma, joka vaan korvaa edellisen ongelman. Eli toisin sanoen sen käyttökokemuksen täytyy olla positiivinen niille, ketkä sitä rupeaa harjoittamaan. Sitten samalla tavalla sen talteenoton täytyy olla kannattavaa, taloudellisesti kannattavaa. Mikäli jätevedenpuhdistamo investoisi kannattamattomaan talteenottoon, se automaattisesti nostaisi meidän maksamia vesimaksuja. Ja kunnallisessa ohjauksessa olevat vesilaitokset tyypillisesti ei halua tehdä tätä, koska sitten kansalaiset on vihaisia. Tämä 3. vaikuttava tekijä oli politiikka, ja se voi olla joko nostava tai jarruttava voima. Meille se on nostava tällä hetkellä, ja se jännästi johtuu siitä, että Eurooppaan tulee hyvin paljon typpeä Venäjältä. Voisi sanoa jopa, että meidän ruoantuotanto on riippuvainen Venäjältä tulevasta typestä. Joten tämä ravinteiden kierto poliittisena työkaluna on myös keino vaikuttaa, millaiset voimasuhteet meillä on yhteiskunnassa tai yhteiskuntien välillä. Nämä reunaehdot on muuttanut sitä, millainen mun työnkuva on, aika paljon hyvin lyhyessä ajassa. Tämä tutkijan rooli, jota mun vaatetus edustaa, sopi hyvin tähän alkutaipaleelle, kun me tehtiin labrassa hommia. Mutta sitä mukaan, kun prosessia ruvettiin skaalaamaan ylöspäin isompiin sovelluksiin ja kentälle, niin mukaan tuli perinteiset insinöörin ja mekaanikon taidot, ne mutterit, mitä piti kiristää. Ja nyt startup-yrittäjänä mukaan on tullut liike-elämän perustaidot ja myyntityö, jotka on mulle hyvin uusia asioita, mutta kaikeksi onneksi meillä on tässä startup-yrityksessä tosi hyvä tiimi siinä ympärillä. Näin pitkälle me ollaan päästy tekniseltä näkökantilta näistä edellisen slaidin kuvista. Tässä on meidän Nutrient Catcher demo, joka on demonstraatiolaitteisto, jota me voidaan viedä asiakkaille ja osoittaa heille, että se heidän jätevetensä käsittely on kannattavaa ja että siihen kannattaa investoida täyden mittakaavan laitteista. Myös tämä sama laitteisto voi tuottaa näitä meidän lopputuotteita vähän isommassa mittakaavassa kuin mitä me labrassa pystytään kehittämään. Ja tämä on edelleen tärkeää, koska näitä tuotteita pitää myös viedä eteenpäin, että tämä meidän innovaatio oikeasti vaikuttaa yhteiskuntaan. Näitä tuotteita ja vähän muita materiaaleja on myös tuossa Cooler Planet-näyttelyssä, että voi käydä katsomassa. Mutta palaten siihen alkuperäiseen kysymykseen, voiko jätevesillä pelastaa maailman? Kyllä voi, ainakin pienen palan sitä. Mutta jotta se hyvä idea saadaan juurrutettua yhteiskuntaan, niin se täytyy myydä ihan muilla meriteillä kuin sillä idealla itsellään. Tai ainakin tämä on mun kokemus tästä. Me NP Harvestilla
jatketaan tämän teknologian ylöskaalausta ja myyntiä, koska se on paras keino siihen, että tämä teknologia rupeaa vaikuttamaan yhteiskunnassa. Kiitos. Kiitos Juho. Muistakaa laittaa kysymyksiä. Niitä voi Presemon kautta laittaa tällä hetkellä jo tulemaan. Niitä käydään sitten läpi, kun kaikki puheenvuorot on kuultu. Ja nyt onkin illan viimeisen puheenvuoron vuoro. Se pitää meille Mikko Sams. Hän on kognitiivisen neurotieteen professori Aalto-yliopistossa. Ja mä olen äärimmäisen tyytyväinen, mä sain sen sanottua sekoilematta sanoista. Pitkän uransa aikana Mikko on tutkinut ihmisen kuulemista, aistitiedon yhdistymistä, tarkkaavaisuutta, tunteita ja sosiaalista vuorovaikutusta. Viime vuosina hän on kollegoidensa kanssa tarkastellut muun muassa rakkauden eri muotoja ja sitä, miten muinaisessa Mesopotamiassa kehollistettiin tunteita. Mikko on tutkinut myös, miten teatteriyleisö kokee esityksen. Tieteen rinnalla Mikko on ollut mukana myös taiteellisissa produktioissa, esimerkiksi Turun musiikkijuhlilla. Tällä hetkellä Mikko toimii 6 yliopiston Magix infrastruktuurin tiedejohtajana. Magix on tutkimisen palvelu ja yhteisö. Se tekee tieteeseen ja taiteeseen liittyvää sosiaalisesti kestävää digitalisaatiota sekä myös virtualisointia. Magix on 6 suomalaisen yliopiston yhteinen ponnistus muodostaa verkosto, joka kiihdyttää tutkimusta ihmisen asemasta digitaalisessa maailmassa. Mikkoa kiinnostaa erityisesti kollektiivisten kokemusten mekanismien ymmärtäminen. Arjessaan Ikon päivittäiseen elämään iloa tuo kitaran soitto. Hän saattaa keskeyttää intensiivisen etätyöpäivän ja tarttua kitaraan. Hetki kitaraa soittaen ja jotain uutta kappaletta harjoitellen tuo pienen levähdystauon työkiireisiin. Kitaran soittaminen vie Mikon hetkessä rinnakkaismaailmaan. Seuraavaksi Mikko kertoo, miltä eri tunnetilat tuntuu kehossa ja kuinka niitä on tutkittu ensimmäisiä kertoja jo 3000 vuotta sitten. Luovuus ja yhteistyö on tärkeää tieteen kannalta. Myös tiedemies voi olla luova ja astua teatterin lavalle mustasukkaisuustestiin. Mistä mä oikein puhun? Nyt kannattaa kuunnella hyvin tarkkaan. Tervetuloa Mikko Sams. Hyvää iltapäivää, hyvä yleisö. On ilo olla täällä puhumassa. Haluan puhua teille ensiksi, me ollaan nyt vähän etuajassa, eli tästä Magix-infrastruktuurista muutaman sanan lisää ja sen jälkeen kerron hieman omasta tutkimustyöstäni, pari esimerkkiä siitä ja sitten omasta taiteellisesta toiminnastani. Mutta aloitetaan Magix-infrastruktuurista. Magix on kansallisella infrastruktuurien tiekartalla ainoa infrastruktuuri, jossa on mukana taide olennaisena osana. Tutkimusinfrastruktuurien tiekartta taas on Suomen Akatemian dokumentti, jossa määritellään 21 Suomen merkittävintä infrastruktuuria, jotka eräällä tavalla määrittää sen, mitä on tärkeää tehdä suomalaisessa tiedemaailmassa. Magixin tehtävä on tukea tieteellistä ja taiteellista tutkimusta ja käytäntöjä tarjoamalla laitteita digitalisointiin ja virtualisointiin ja ihmisten käyttäytymisen ja kokemusten mittaamiseen erityisesti luonnollisissa olosuhteissa. Teknologiaa ja ihmistutkimusta samassa paketissa. Visiomme on tietysti olla maailmanluokan edistäjä kestävän ja ihmisen hyvinvoinnin huomioon ottavan digitaalisen maailman luomisessa. Tässä kuvassa nähdään laitteita, millä voidaan digitoida maailmaa. Esimerkiksi tuossa vasemmassa ylälaidassa on tämmöinen laserskänneri, jolla voidaan esimerkiksi skännätä, digitoida tämän huonetila hyvinkin tarkasti ja sen jälkeen tehdä sille erilaisia asioita. Tuossa
Oikealla laidalla nyt keltaisella värillä ympyröitynä on tämmöinen liikkeenkaappauslaboratorio, missä voidaan mitata ihmisen liikkeitä hyvinkin tarkasti, yhden tai useamman ihmisen liikkeitä, tai miksei myös eläinten liikkeitä, jos niitä halutaan. Ja sitten tätä digitalisoitua dataa voidaan käyttää eri tarkoituksiin. Eli sitä voidaan virtualisoida. Ja tässä kuvassa tuossa vasemmalla, tässä tämä kaveri pelaa jotain peliä, tämmöinen headsetti päässään, ja tietysti tämä peli on rakennettu digitaalielementeillä sillä tavalla, että siellä olevat eläimet, rakennukset ja niin poispäin perustuu digitoituun dataan jollain tavalla, ja myös siellä olevat avatar-henkilöt, joiden kanssa tämä henkilö tässä työskentelee, käyttää näitä vempaimia, mitä hänellä on tässä kädessään. No tässä oikealla puolella sitten on neurokirurgi, joka suunnittelee aivoleikkausta, ja ennen leikkausta hänellä on käytettävissään erittäin tarkka digitaalinen kuva ihmisaivoista. Hän voi hyvin tarkkaan suunnitella, miten hän suorittaa sen leikkauksen, ja katsoo aika tarkkaan, että leikkauksen aikana hän ei tuhoa mitään ylimääräistä sieltä aivoista, joka voisi aiheuttaa sitten lisäongelmia tämän leikkauksen jälkeen. Ja hän voi myös tätä operaatiota tehdä digitaalisessa todellisuudessa, että itse asiassa hän käyttää erilaisia työvälineitä tällaisten ohjauslaitteiden kautta. Ja sitten me mittaamme myös ihmisen toimintaa. Tässä on valikoima laitteita, mitä me käytämme, ja tuossa oikealla on tällainen EEG-myssy, ja tällaisia EEG-myssyjä voisi oikeastaan teillekin olla useilla ihmisillä nyt päässä tässä tilaisuudessa, ja me voitaisiin mitata, mitä teidän aivoissa tapahtuu tämän esityksen aikana. Tämän tyyppistä tutkimusta me ollaan myös itse asiassa tekemässä täällä Aalto-yliopistossa, ja tällainen tutkimuspaikka tulee olemaan tuossa aika lähellä naapurissa olevassa Marsio-teatterissa jonkin ajan kuluttua. Tässä oikealla alhaalla on sitten tämmöinen silmänliikekamera. Ne on nykyään tällaisia hyvin silmälasityyppisiä laitteita, joiden avulla voidaan hyvin tarkasti katsoa, mihin ihminen suuntaa katseensa, ja sen avulla saadaan hyvinkin tarkka kuva siitä, mitä ihminen miettii, minkälaista tietoa hän kerää. Esimerkiksi katsotteko te tällä hetkellä minua tai jotain muuta. Tässä tuli jo esille se, että Matchix ei ole pelkästään Aalto-yliopistossa, vaan mukana on Tampereen yliopisto ja Helsingin taideyliopisto, Turun ammattikorkeakoulu ja Lapin yliopisto ja Jyväskylän yliopisto, niin että tämä Matchix infrastruktuurina kattaa aika pitkälle koko Suomen maan, hyvin etelärannikolta tuonne pohjoiseen. Sitten siirrytään infrastruktuurista minun omaan tieteelliseen työhön, eli pannaan tohtorin hattu päähän. Ja muutama esimerkki sellaisesta tutkimuksesta, mikä on ollut minulle erityisen tärkeää mun urallani. Mä olen tutkinut ihmisaivojen toimintaa useilla eri menetelmillä, EEG:llä, MEG:llä ja viimeksi erityisesti käyttäen tämmöistä toiminnallista magneettikuvausta, jossa käytettävästä laitteistosta on kuva tässä kuvassa vasemmalla puolella. Ja erityisen kiinnostavia olivat sellaiset tutkimukset, missä me esitettiin henkilöille, joiden aivotoimintaa mitattiin tällaisella magneettikuvauslaitteella, me esitettiin heille elokuvia. Ja katsottiin, miten ihmisaivot toimivat elokuvan katsomisen aikana. Ja itse asiassa tämä uusi tutkimustapa muutti mun ajatteluni aika paljon siitä, että miten aivotutkimusta pitäisi tehdä. Mä kerron lyhyesti tämän perusprinsiipin, koska se on aika mielenkiintoinen, mitä tässä tehdään. Eli tässä oikeastaan tutkitaan sitä, että missä määrin aivomme kokevat asiat samoin. Ja tämä menetelmä, mitä me käytetään, on yksinkertaisesti seuraavanlainen. Nyt te näette tuossa 3 aivot, siinä katsotaan aivoa täältä vasemmalta puolelta, eli siinä voisi olla 3 henkilöä, joiden aivot on siinä niin kuin rivissä, ja sitten jokaiselta henkilöltä mitataan aivotoimintaa tietystä täsmälleen samasta paikasta. Sieltä mitataan signaaleja, jotka näkyy tuossa kuvassa keskellä, ja sitten kun sieltä on mitattu nuo signaalit, niin voidaan laskea kuinka samanlaisia nämä signaalit on. Eli voidaan laskea niiden välisiä korrelaatioita. Eli tässä tullaan jo siihen, että katsotaan, että miten samalla tavalla ihmisten aivot toimivat. No sitten näiden korrelaatioiden perusteella voidaan rakentaa tällaisia karttoja. Ja tässä nyt näkyy tämmöinen kartta siitä, miten ihmisaivot aktivoituvat elokuvan katsomisen aikana. Ja tämä perustuu ihan todelliseen
dataan. No nyt tehdään koe. Mä pyydän, että nyt kaikki muu paitsi tekninen henkilökunta sulkee silmänsä vähäksi aikaa. Ja kuunnelkaa seuraava tarina ja yrittäkää visualisoida se mielessänne. Tämä koe perustuu siihen, että mä en voi näyttää sitä videota, minkä mä halusin näyttää, jonka takia mun pitää kertoa se, ja sen jälkeen teidän pitää kelata se video omissa päissänne. Eli nyt tarina alkaa. Aamu sarastaa ylellisen kartanon makuuhuoneessa. Vuoteessa makaa tuottaja Jack Woltz, kuuluisa ja mahtava mies, joka on illalla mennyt nukkumaan täysin varmana omasta vallastaan. Hän kääntyy unissaan, hengittää raskaasti. Hiljalleen hän herää. Silmät avautuvat vastahakoisesti, kasvot ovat vielä uniset, hän venyttelee, yrittää palata uneen, mutta jokin tuntuu oudolta. Lakanat ovat kosteat ja lämpimät, hänen käsiensä alla on jotakin raskasta ja outoa. Hän vetää peittoa taaksepäin, ensin hitaasti, sitten äkisti, kun tuntemus muuttuu kylmäksi ja tahmeaksi. Sitten hän näkee sen. Valkoinen lakana on veressä ja sen keskellä hänen jalkojensa välissä lepää hänen rakkaan täysiverihevosensa Khartoumin irtileikattu pää. Woltz tuijottaa hetken, kun ei ymmärtäisi mitä näkee. Sitten todellisuus iskee, hän vetäytyy taaksepäin, yrittää nousta, mutta liukastuu vereen, joka on valunut lakanalle. Hän alkaa kirkkua. Pitkä epäuskoinen eläimellinen huuto kaikuu huoneen läpi. Anteeksi, jos tämä oli hieman kauhea tämä tarina, mutta tässä oli tarkoitus olla jonkin verran tunteellinen. No niin, nyt te voitte avata silmänne. Ja nyt sitten pitäkää tämä tarina nyt mielessä ja katsotaan, mitä tämän tarinan aikana teidän aivoissanne tapahtuu. Ja tämä tärkeä juttu tässä on nyt se, että todella, koska tämä perustuu tämä aivokuva, mitä mä tulin, tai aivotoimintaa kuvaava elokuva perustuu usean 10 koehenkilön niin kuin mitattuun aivotoimintaan, niin se voidaan yleistää myös tähän niin kuin teihin, tähän yleisöön. Eli teidän päässänne tapahtuu suurin piirtein samalla tavalla. No niin. Ihmisaivoja katsotaan tästä kanssa täältä niin kuin hieman vasemmalta ylhäältä. Ja nyt kun ihmiset alkaa katsoa tätä elokuvapätkää, niin siellä aivotoimintaa tapahtuu täällä aivojen takaosissa, joka näkyy tuossa punaisella ja keltaisella värillä. Henkilö herää, Woltz herää ja pikkuhiljaa alkaa ihmetellä, että mitähän tässä tapahtuu, tuntuu vähän kummalliselta. Ihmiset alkaa tarkkailla tätä tapahtumaa tarkemmin ja tarkemmin, intensiivisemmin, kiinnostuneemmin, yhä samankaltaisemmin. Aivotoimintan samankaltaisuus lisääntyy ja tämä koko aivojen aktivaatio vahvistuu hyvin voimakkaasti ja siirtyy täältä aivojen takaosista yhä edemmäs ja edemmäs. Ja nyt alkaa jo olla ilmeistä, että kyse on hevosen päästä ja verestä ja Woltz huutaa kauhistuneena, sen pituinen se. No niin, miksi tämä tutkimus minulle oli niin merkitsevä ja tärkeä? Tässä niin kuin yhtenä lähtökohtana oli se, että on hyvin kiinnostavaa tietää, miten ihmiset kokevat tunteita hyvin luonnollisen kaltaisissa olosuhteissa, jotka muistuttavat tosielämää. Elokuva on aika hyvä simulaatio tosielämästä. Tosin se on hieman yleensä niin kuin, vahvistettu simulaatio tosielämästä, mutta kuitenkin. Ja me saatoimme tutkia, miten samankaltaisesti ihmisten aivot kokevat esimerkiksi tunteen erilaisissa tosielämän konteksteissa. Ja tämä on käsittääkseni hyvin tärkeä avain kanssa siihen, että me ymmärretään, miten ihmiset voivat ymmärtää toinen toisiaan. Tuli jo esille se, että me ollaan tutkittu sitä aika paljon, miten ihmiset kehollistaa tunteita. Me ollaan katsottu, miten rakkaus kehollistetaan, eri rakkauden tyypit kehollistetaan, miten kehollistetaan musiikissa olevat emootiot. Ja tämän tutkimuksen inspiroimana me päätettiin myös katsoa sitä, miten muinaisissa kulttuureissa, Mesopotamiassa koettiin tunteita, miten siellä kehollistettiin tunteita. Ja tämä tutkimus perustuu siihen, että me käytettiin siinä materiaalina nuolenpää kirjoitettuja kivitauluja, joita itse asiassa löytyy hyvinkin paljon. Ja itse asiassa me käytettiin niiden digitoituja versioita, koska muuten tämä tutkimus olisi ollut liian hankala tehdä. Ja tämä tutkimusmenetelmä eräällä tavalla, käytännössä se ei ollut hyvin simppeli, mutta
periaatteessa se on hyvin simppeli. Eli me katsottiin näistä teksteistä, koska siellä kuvataan kehon osia ja sitten katsottiin, että miten siellä kuvataan erilaisia tunteita. Ja silloin kun nämä esiintyi samanaikaisesti suurin piirtein nämä kaksi asiaa, niin me saatettiin alkaa rakentaa tällaisia karttoja. Siellä saattoi olla joku tällainen teksti, kun sydämeni kiihtyy, kun näen rakkaani. Tai hartiani jäykistyvät nähdessäni rakkaan hevoseni tuskan. No niin, ja tässä nyt näkyy sitten näitä karttoja. Tässä on noin 20 erilaista mesopotamialaista emootiota, ja katsotaan niistä nyt kahta. Eli tuossa ylhäällä näkyy, miten mesopotamialaiset oletettavasti kehollistavat ja mahdollisesti jotenkin kokivat tunteen mielihyvä. Ja tuo nuoli näyttää, että Mesopotamiassa mielihyvä kokemus kehollisesti paikantui tänne keuhkojen ja sydämen seutuville, ja itse asiassa me tiedetään, että niinhän se meilläkin on. Kun me nähdään jotain hyvin positiivista, niin se tuntuu ikään kuin sydämessä. Tuossa alhaalla taas kuvassa kuvataan sitä, siellä on taas soikioitu, niin kuin miten mesopotamialaiset kuvastaa sitä, miten he kokevat vihaa. Ja viha koetaankin hyvin voimakkaasti, koettiin Mesopotamiassa jaloissa, alaraajoissa. Ehkä sen takia, että niillä on hyvä juosta pakoon jotain kauhistuttavaa tapahtuvaa. Mutta se tärkeä viesti tässä on se, että todella me voitiin rakentaa näitä kehonkarttoja, ja nämä kehonkartat liittyen eri emootioihin olivat erilaisia. Tämä tutkimus on edelleenkin käynnissä, koska tätä materiaalia tarvittaisiin tietysti kipeästi kanssa lisää. No, miksi tämä nyt oli kiinnostavaa, niin on tietysti kiinnostava tietää sitten se, miten ihmiset kokivat tunteita noin 3000 vuotta sitten. Olivatko ne samankaltaisia vai erikaltaisia, erilaisia kuin ne tunteet, mitä me koetaan tällä hetkellä. Nyt me jatketaan tätä tutkimusta sillä tavalla, että me tutkitaan myös englanninkielisiä moderneja materiaaleja ja suomenkielisiä materiaaleja. Nyt siirrytään taiteen maailmaan. Otetaan vain yksi esimerkki, koska aika alkaa olla pikkusen kortilla seikkailustani taiteen maailmassa. Ja yksi käänteentekevä kokemus mun urallani on ollut se, että me on ollut mukana järjestämässä kollegoideni kanssa tällaisia tunnekonsertteja, joita me järjestettiin 4 kappaletta liittyen tunteisiin: onnellisuus, pelko, mustasukkaisuus ja yllätys. 4 näistä oli Turun musiikkijuhlilla ja 1 Helsingin juhlaviikoilla. Tässä oli mukana Topi Lehtipuu, Jukka Nykänen, Helena Juntunen, Florian Bösch ja ohjaajana Ilari Nummi. Tämä oli sen takia tärkeää mun omalla urallani, että mä joudun näissä esityksissä monen erilaisiin rooliin. Mun ensisijainen rooli, kun näitä alettiin suunnittelemaan, oli se, että minä olen tiedemies ja tutkija, joka kertoo, miten aivot toimii, mitä tunteet ovat, miten tunteet näkyvät aivotoiminnassa, miten aivossa näkyy musiikin kokeminen. Mutta sitten mä jouduinkin myös lukemaan runoja. Tässä minä luen runoja, kun hyvä ystäväni Helena Juntunen siellä makailee sohvalla ja kuuntelee, kun minä tiedemies luen runoja, mitä hänen pitäisi itse asiassa tehdä. Tässä seuraavassa kuvassa minä kerron yleisölle sitä, mitä oletettavasti neuraalisella tasolla tapahtuu silloin, kun ihmiset kokee doppelganger-ilmiön, jos tiedätte mistä. No, mä en kerro siitä sen enempää, että voitte tarkistaa sen tämän esityksen jälkeen. No, sen lisäksi sain soittaa kitaraa ja soitan noissa 2 kuvassa kitaraa. Ja tuossa vasemmanpuolisessa kuvassa todellakin nyt tämä tilanne on se, että tämä yksi maailman loistavimmista baritonilaulajista vokotteli tässä esityksessä vaimoani, ja minä en tiennyt tästä yhtään mitään etukäteen. Mä joudun siihen tilanteeseen, että näen heidät sohvalla halailemassa tällaisessa hellässä kohtauksissa, ja Helena Juntunen laulaa sillä rakkauslaulua heidän takanaan, ja minä tietysti osoitin tunteeni soittamalla kitaraa äärimmäisen voimakkaasti. Mutta miksi tämä oli hyvin tärkeä tapahtuma minulle oli se, että tämän prokkiksen aikana mä opin ymmärtämään sitä, miten käsikirjoitetaan esityksiä, miten ohjataan esityksiä, miten tärkeää on hyvä ohjaaja, miltä tuntuu näytellä sen sijaan, että pitää tällaisia esitelmiä. No nyt mä en tiedä, mitä mä tässä teen. Pidääkö mä esitelmää vai näytteleekö mä vai onko tämä jotain sieltä puolivälistä. Tämä on muuten hyvin mielenkiintoinen asia. Nyt ei mennä. Niin, sitten vielä sellainen mielenkiintoinen tai tärkeä asia näissä esityksessä oli se, että esityksen jälkeen aina esiintyjät sai kukkia. Tieteellisen esityksen jälkeen ihmiset yleensä ei saa kukkia, vaan kiusallisia kysymyksiä, joihin voi olla hyvinkin vaikea vastata.
nyt loikkaan niin kuin tämän seuraavan tarinan ohitse. Mä kerron sen teille seuraavalla kerralla. Ja lyhyesti vaan tuon esille nyt tämmöisen viimeaikaisen eräänlaisen saavutukseni taiteen maailmassa. Eli tänään paljastettiin Laura Könösen hieno taideteos Glitch, joka näkyisi, jos nuo verhot eivät olisi kiinni tuolla keskusaukiolla. Ja tässä on sellainen tarina, että kun päätettiin, että liittyen tähän prosenttiliikkeeseen, että me tarvitaan tähän niin kuin teoksia tähän Marsiotaloon kytkeytyneenä, niin mä olin mukana valitsemassa taiteilijoita tekemään näitä teoksia. Ja kun nämä taiteilijat oli valittu, niin muun muassa Laura Könösen kanssa me käytiin sellainen puolen päivän keskustelu siitä, miten ihmisaivot toimii, miten ihmiset kokevat tunteita, miten tärkeää on muisti. Ja minulla on se käsitys, tämä pitää vielä varmistaa Lauralta, että tällä oli jonkinmoinen inspiroiva vaikutus siihen, miten tämä teos syntyi. Ja tämä on ehdottomasti minun painavin saavutukseni omalla urallani. Sen paino on noin 32 000 kiloa. Lopetan tähän näin. Nyt tullaan luovuuteen. Tässä kuvassa on tällainen henkilö, joka on jo jonkin verran pitkällä urallaan. Hän ei ole ihan nuori enää. Hänellä on ekspertiisi. Hän tietää erityisen paljon aivotutkimuksista. Eli hän on ihmistieteilijä jossain määrin. Mutta sen lisäksi, että hän on hyvä tutkimaan aivotoimintaa, hän kyllä lukee koko ajan filosofiaa ja hän käy teatterissa ja osallistuu teatteritutkimukseen ja lukee kirjallisuutta, yhteiskuntatieteitä. Hän observoi maailmaa uteliaasti erilaisiin suuntiin ja kaikki tämä tieto jollain tavalla menee hänen neuraalisiin verkkoihinsa, missä se sitten yön aikana ja erilaisissa tilanteissa muodostaa monenlaisia kytkeytymisiä. Ja nämä kytkeytymiset, mitä siellä syntyy, niin ne on se asia, mitä minun mielestäni voitaisiin kutsua luovuudeksi. Eli rakas yleisö, olkaa uteliaita, olkaa luovia. Kiitos. Kiitos Mikko. Seuraavaksi on tarkoitus keskustella puhujien kanssa yhdessä ja saada heiltä vastauksia teiltä tulleisiin kysymyksiin. Kysymyksiä voi siis laittaa Presemon kautta tulemaan osoitteella presemo.aalto.fi/ahaa. Ja QR-koodikin on näkyvissä. Täällä paikan päällä voi myöhemmin nostaa esimerkiksi rohkeasti kättä pystyyn ja kysellä kysymyksiä. Tilaisuuden lopuksi on mahdollista antaa Webropolin kautta palautetta ja tähän tulee ohjeistus myöhemmin, mutta pitäkää mielessä. Nimittäin kaikki palaute on arvokasta ja meille erittäin tervetullutta. Mutta seuraavaksi olisi siis tarkoitus keskustella pitkään ja hartaasti ja mielenkiintoisista aiheista. Otetaan lavalle illan puhujat. Tervetuloa. Pirjo Kääriäinen, Juho Uskurt-Kaljunen ja Mikko Sams. Istukaa alas. Jutellaan ensin teidän esityksistä. Kiitos niistä jokaisesta. Oli äärimmäisen mielenkiintoisia. Nyt voitte ottaa mukavan asennon siinä penkillä ja hengitätte rauhassa ja meillä ei ole mitään hätää. Sen verran kuitenkin paljastan yleisölle, että te olette saaneet ennen näitä esityksiä tehtävän. Mikon piti kuunnella hyvin tarkkaan Juhoa, Juhon Pirjoa ja Pirjon Mikkoa. Niin, että teille syntyy heidän puheistaan jokin semmoinen kirkas, mielenkiintoinen kysymys. Jotain sellaista, mitä te tahdotte oman asiantuntemuksenne näkökulmasta kysyä. Ja nyt on niiden kysymysten aika. Mikko, sulla on Juholle toivottavasti joku kysymys. Juho, kiitos mielenkiintoisesta esityksestä ja siinä oli paljon sellaisia asioita, jotka kosketti mua kanssa läheisesti. Eli mä olen aina rakastanut laboratoriossa työskentelyä ja mittareiden kanssa pelaamista ja aivotoiminnan mittaamista ja paperien kirjoittamista. Sitä mä pidän niin kuin eniten, ehkä niiden mutterien vääntämisestä niin kuin erityisen paljon. Mutta mulla on sellainen fiilis, että kun tutkii erityisesti sellaisia asioita kuin miten tärkeää on ihmisten välinen vuorovaikutus ja dialogin käyminen ja niin poispäin. Ja haluaisi edistää niitä asioita, sanotaan suomalaisessa yhteiskunnassa, että ihmiset niin kuin puhuisi säällisesti toisilleen ja rakentaisi tätä maailmaa, niin sitten törmätään aina niin kuin
valtaviin vastustajiin ja hyvin useat asiat niin kuin, kulminoituu siihen, että nämä asiat menee poliittiselle tasolle. Ja mä ymmärsin, että tämä on sellainen asia, mikä on sua kanssa. Olet joutunut taas karttelemaan tämän asian kanssa viime aikoina erityisen paljon. Kyllä. No niin kuin mainitsin, politiikka on NP Harvestille pääasiassa kantava voima, positiivinen vaikuttava tekijä. Ja se ehkä helpottaa meidän yhteistyötä poliitikkojen kanssa. Mutta mä ymmärrän tämän kysymyksen taustan. Varsinkin se tempo, miten startup-yritys sillä temmolla, millä startup-yrityksen täytyy liikkua, politiikka on, sanotaanko, jumissa jääkaudella. Se on hyvin turhauttavaa, jos tavallaan startup-yritys joutuu odottamaan, että poliitikot tekee jotain. Mun henkilökohtainen kokemus on loppujen lopuksi se, että meillä on niin kuin henkilökohtaisia suhteita, joiden kautta asiat tapahtuu tehokkaimmin tai niitä on mukavinta hoitaa. Sillä tavalla Suomessa varsinkin, kun piirit on pienet ja kaikki tuntee kaikki, samoissa tapahtumissa tulee vastaan samoja naamoja, niin sillä tavalla on suhteellisen helppoa tehdä yhteistyötä poliitikkojenkin kanssa. Poliitikot nyt laajenee myös ministeriöiden henkilökuntaan eikä pelkästään kansanedustajiin. Mutta sitten mulla on myös toisenlaisia kokemuksia Euroopan laajuisesta politiikasta, koska mä oon vähän työntynyt Varvasta myös Brysseliin. Ja se on huomattavasti hankalampaa. Se vaatii kärsivällisyyttä ja tietynlaista sellaista niin kuin mindsettiä siihen, että vaan niin kuin ei menetä toivoa sen hitaan laivan kanssa, jota yrittää kääntää. Se ei ole ihan kaikille, mutta onneksi mulla on paljon kärsivällisyyttä. Sitä sulla todellakin on. Voisi sanoa, että nykypäivän supersankari on se ihminen, joka pystyy tarjoamaan kaikille puhdasta juomavettä. Oliko sun lapsuuden haave ammattisupersankari? No ei ainakaan tietoisesti, vaikka jos saisin jonkun supervoiman, niin lentäminen oli se paras juttu, mitä mä voisin tehdä. Ja silleen mä oon halunnut pystyä lentämään. Okei. Mutta Mikä sun lapsuuden haave-ammatti sitten oli? no ei mulla ikinä oikeastaan ollut sellaista. Mä aina tykkäsin asioista, jotka haastaa mua. No mut siinä sä oot onnistunut. Joo, ja se on niinku enemmän tällainen niinku elämän läpikulkeva asia, kuin niinku, että mä päätyisin johonkin tiettyyn ammattiin ja sitten tekisin sitä lopun elämää. Niin se on yrittäjille ehkä vähän tällainen tyyppivika, että halutaan tehdä jotain haastavaa, ja sitten kun se ei enää ole haastavaa, niin sitten keksitään jotain toista haastavaa juttua. No mut nyt sit supersankari Viitta ei ole intohimon punainen, vaan se on likaisen valkoinen. Joo, sulla on kysymys Pirjolle. Joo. Mulle tuli mieleen tästä esityksestä tai sellainen fiilis jäi, että vanhassa on vara parempi, mutta me ei kuitenkaan voida mennä siihen, että asiat on niin kuin ne oli ennen. Ja sitten mä reflektoin tätä vähän tämän mun näkemyksen kautta, missä kun kehitetään jotain uutta ja halutaan tuoda se markkinoille, niin jotta se on kilpailukykyinen, niin täytyy päästä tavallaan niin kuin economics of scale -keskusteluun kiinni. Niin miten sä näet sen, että nämä uudet materiaalit on tavallaan kilpailukykyisiä? Kaikki on samaa mieltä, että ne on parempia, mutta sitten jos kaupassa yksi maksaa 10 euroa ja yksi 2 euroa, niin se on niin kuin peruskuluttajalle tosi iso haaste valita se, mikä maksaa 10 euroa. Niin miten tästä voisi päästä ympäri? No se on just noin, ja tietysti sinäkin startup-yrittäjänä varmaan tiedät, että se on todella haastava tie saada se idea sinne oikeasti innovaatioiksi ja ihmisten saataville. Ja yleensähän se menee just niin, että siinä alkuvaiheessa se voi olla aika paljonkin kalliimpi, mutta sitten jossain kohdassa mä oon semmoinen tekniikkauskovainen myös, niin kyllä se tekniikka sitten pikkuhiljaa kehittyy ja siitä saadaan tuotettua järkevämmin myös taloudellisesti.
toivon mukaan. Ainahan näin ei sitten käy. Ja monestihan nämä uudet materiaali-ideat tulee niin kuin hyvinkin. Ne saattaa tulla vaikka avaruustutkimuksen kautta tai jonkun tämmöisen, missä niin kuin voidaan testata jotain hyvinkin kallista asiaa. Ja voi olla sitten joku päivä, että se tulee kuitenkin ihan arkiseen käyttöön. Mutta se matka on pitkä ja todella oleellinen kysymys, jonka kanssa varmaan joudut sinäkin Hyvin paljon, kyllä. Mä Pirjo kysyn sun mielipidettä, koska monet sanoo, että muovi on pahasta, hyi. Mutta eikös muovi ole yksi niitä harvoja materiaaleja, jotka voi käyttää aina vaan melkein uudelleen ja uudelleen? Niin mikä on sun mielipide tästä? Osa muoveista kyllä. Muovi ei ole yksi asia. Niitä on, mä en tiedä kuinka monta, yli 30 erilaista ja osa voi käyttää uudestaan ja osa on sitten tosi vaikeita käyttää, vaikka esimerkiksi kännyköissä tai läppäreissä olevat muovit, kun niihin on lisätty niin paljon erilaisia aineita, jotta ne on vaikka paloturvallisia. Että se on haastavaa. Mutta niin kuin sanottu, suurin ongelmahan ei ole materiaali välttämättä itse, vaan se, miten me käytetään. Juuri näin. Että eihän niitä ole tarkoitettu mihinkään mereen jotain muoveja. Että meidän täytyy niin kuin aika paljon yrittää muuttaa sitä omaa tekemistämme. Kyllä. Me ollaan syyllisiä. Ikävä kyllä. No Pirjo, Mikolle joku kysymys. No mä haluan kysyä, kun mä oon itse tehnyt paljon yhteistyötä erilaisten ihmisten kanssa, niin Mikko, miten sä saat sen yhteistyön oikeasti toimimaan ja toimiiko se aina? Voiko sen niin kuin rakentaa aina? Jaa, no mä oon opetellut sitä monta vuotta ja ei se mikään itsestäänselvyys ole. Eli se, mitä mä oon oppinut tässä niin kuin oman urani aikana, on se, että yhteistyö, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin tieteellistä yhteistyötä, niin se ei ole koskaan institutionaalista sillä tavalla, että nyt aivotutkijat ja psykologit tai psykologit ja sosiologit alkaa tekemään yhteistyötä. Minäpä soitan sosiologian laitokselle, että nyt aletaan yhteinen projekti, missä yhdistetään psykologia ja sosiologia. Se tieto, mitä siellä sosiologiassa on, se voi olla tärkeää, mutta mun kokemus on se, että pitää löytää ne ihmiset, jotka tietää sellaisia asioita, mitä sinä itse tarvitset. Ja niistä ihmisistä pitää oppia pitämään ja tykkäämään ja niiden kanssa pitää käyttää aikaa riittävästi. Niin sitten pikkuhiljaa sieltä alkaa syntyä sellaista yhteistyötä, mikä kantaa niin kuin sen niin kuin oman siilon ylitte. Mutta se on aika pitkäaikainen prosessi ja siihen liittyy tietysti niin kuin monenlaisia esteitä, mutta karkeasti ottaen niin kuin tämä on musta niin kuin yksi tärkeimpiä. Ja toinen on sitten se, että ei kuvittele, että se tapa, miten puhuu asioista on se oikea tapa. Että kun minä sanon vaikka demokratia, niin sitten minä ymmärrän, mitä se demokratia on, mutta te ette ymmärrä sitä demokratiasta yhtään mitään, vaan pitää hyväksyä se, että ihmiset konseptualisoi asioita eri tavalla ja silloin, kun voidaan kokea, että esimerkiksi puhutaan yhteistyöstä niin kuin lyhyesti suurin piirtein samasta asiasta, niin sitten me päästään keskustelemaan siitä. Siellä on paljon muutakin tärkeitä asioita, mutta nämä olisi ehkä niin kuin kaksi tärkeintä. Kolmas ehkä on niin kuin dialogin tärkeys, eli kahden ihmisen välinen puhe. Ei julistaminen, vaan kahden ihmisen välinen aito, välittävä, rehellinen ja ymmärtävä puhe. Minkä takia vain kahden? No, tämä on mielenkiintoinen asia. Mä luulen, että silloin niin kun se on niin kun turvallisin ja paras tapa päästä niin kun syvälle ymmärtämään jotain asiaa, mitä itse haluaa ymmärtää. Mä analysoisin sen seuraavasti, että jos mulla on joku asia, minkä on mulle itselleni vähän epäselvä, niin mulle on tärkeää se, että mä sanon sen sinulle. Ja kun mä alan sanomaan sitä sinulle, niin mun ei ole selviä pikkuhiljaa siitä, että mitä mä nyt ajattelinkaan, mikä se epäselvä ajatus mulla on. Sitten sä kuuntelet mua ja niin kun yrität ymmärtää, että mitä toi Mikko tuossa sanoo, tarkoitatko tätä? Ja sen jälkeen se dialogi, mitä me käydään, auttaa niin kuin minua ymmärtämään sitä asiaa ja siinä dialogissa myös mä välttämättä muutan kanssa sinua. Tämä laajenee varmasti esimerkiksi siihen, että dialogia voi käydä kirjojen kanssa ja sitten pienten ihmisjoukkojen kanssa. Mutta minä väitän, että tämä kahden ihmisen välinen dialogi on erityisen tärkeä. Eikö se kolmas henkilö voisi ymmärtää teitä molempia vielä paremmin? Se muuttaa tilanteen joka tapauksessa. Sä olet ihan oikeassa. Se on mahdollista. Silloin se muuttuu niin kuin monimutkaiseksi 3 kappaleen ongelmaksi ja silloin se on hankalampaa. Sanoisin, että nämähän ei ole mitään niin kuin
kauhean yksinkertaisia asioita, että tätä dialogianalyysiäkin pitäisi niin kuin laajentaa ilman muuta esimerkiksi siihen, mitä sä nyt tuot esille. Täällä on siis tullut paikan päälle jo kysymyksiä. Nyt joudut ottaa vuoroa. Täällä on loistava keskustelu menossa. Eli ensin kysyttiin, että miksi juuri kahden ihmisen välinen keskustelu on tärkeää. Tämä on siis striimille tietoa. Ja sitten, että eikös kolmaskin voisi osallistua ja mitä lisää se tuo. Ja mä näen, että täällä niin kuin hihkutaan innosta ja käsiä pystyssä. Malttakaa pieni hetki. Ihan varmasti saatte suun vuoron, niin mä lupaan teille kaikille. Mikko, sä oot todella tärkeällä asialla. Tämän yhteistyö eri tiedeihmisten ja eri alojen välillä on tosi tärkeää. Mä oon kokenut sen omassa arjessa ja Pirjo vähän niin kuin vei mun kysymyksen. Joten mä Mikko kysyn sulta, kun sä sanoit, että voidaan laittaa päähän juttuja, että nähdään mitä ihmiset ajattelee ja silmille, että nähdään mihin ihmiset katsoo. Niin kuinka lähellä te ootte sitä, että kohta te luette ihmisten ajatukset? No, tämä on asia, mistä on puhuttu tietysti kymmeniä vuosia ja tällä hetkellä taas on vähän lähempänä kuin aikaisemmin. Ja kyllä se totta onkin sillä tavalla, että voidaan puhua tämmöisestä dekoodaamisesta, että mitataan aivotoimintaa ja sitten sen mitatun signaalin perusteella niin kun yritetään päätellä sitä, että mitähän sen ihmisen aivossa tapahtuu. No, sitten kyllä me voidaan päätellä, että esimerkiksi nyt kun se näköaivokuori aktivoituu, niin se niin kuin visualisoi jotain ja nyt sen puheaivokuori aktivoituu, niin nyt se varmaan niin kuin harrastaa jotain sisäistä puhetta tai kuuntelee jotain ja niin poispäin sellaisella tasolla. Mutta miten sitten niin kun päästään kiinni, niin kuin sanotaan vaikka nyt tämmöiseen minun luovaan ajatteluun ja niin kuin voidaanko sitä mitata sillä tavalla koskaan, että se voitaisiin niin kuin näyttää, että Mikko ajatteli nyt tuolla tavalla, niin mä luulen, että siinä on sellaisia inherenttiä esteitä, että ei koskaan. Mutta on mahdollista, että sitä voidaan lähentyä joka tapauksessa. Meillä on siis paikalla 3 supersankaria. 1 mahdollistaa puhtaat juomavedet, 2 pelastaa maailman muovilta ja 3 lähes lukee meidän ajatuksia. Mutta ennen kuin mennään näihin teidän kysymyksiin, niin vielä 1 kysymys. Kuvitelkaa tämä paikka Marsio, missä nyt ollaan, niin 20 vuoden päähän. Mikä merkittävä asia tässä tilassa olisi toisin? Eli nyt siis kaikki se, mitä te työssänne tutkitte, haluatte edistää, olisi silloin läsnä. Niin mitä täällä silloin olisi? Kuka haluaa aloittaa? No mä oikeastaan toivoisin, että täällä ei olisi hirveästi muuttunut näin materiaalisesti, koska kestävän kehityksen kannalta se olisi tietysti hyvä, että samat tuolit ja verhot ja objektit olisi täällä edelleen. Entä Mikko? No, liittyen tähän mun teemaan, niin mä toivoisin, että tällaisesta niin kuin konseptuaalisesta teoreettisesta keskustelusta siitä, että miten taiteilijat ja tieteilijät tekisivät yhteistyötä, ne todella vaan tekisivät hommia ja syntyisi hienoa lopputulosta. Juha? Tuolla vessoissa olisi erilliskeräävät vessat, jotka erottelisi jakeet silleen, että se on helpompi ottaa ravinteet talteen jätevedet. Wow. Wow. Konkreettinen. Se on tuossa Fat Lizardissa miesten vessassa on. Sieltä pisuaarista menee putkit tuonne vesilabralle. Wow. Sitä käytetään tutkimuksessa. Sieltä näyttää siis 20 vuoden päästä täällä Marsissa. Upeita. Ja ennen kuin mä annan teille luvan nostaa kättä ja jatkaa keskusteluja, niin mun on pakko ottaa ensin täältä kysymyksiä Presemosta. Koska tämä siis striimataan jo, että hekin kuulevat kaiken, niin otetaan ensin näitä kysymyksiä. Toki tekin voitte laittaa QR-koodin kautta tulemaan kysymyksiä, jos ette malta ottaa. Mutta tänne on tullut siis ihan valtava määrä kysymyksiä. Ja mä ajattelin aloittaa tämmöiselle, joka oli teille kaikille. Vastatkaa se tosi napakasti. Mikä teidän omissa tutkimuksissanne on yllättänyt teidät eniten? Aloita Juho. Se, miten yksinkertainen ajatus tuottaa lopulta hyvin kompleksisen sovelluksen. Se, että otetaan jotain tosi simppeliä ja sitten ruvetaan kehittämään, ja sitten loppujen lopuksi on tosi monimutkainen. Se yllätti. Siinä vaiheessa puhuttiin siellä monimutkaisessa osiossa. Okei, Mikko. Mä vastaan siihen. Okei. No 1 on tietysti, että me voidaan tehdä uusia materiaaleja ja kehittää kaikkea, mutta miten tämä ihmisen
niin kuin muuttaminen, ihmisen mielen muuttaminen. Ja se on välillä hirveän hidasta se, että vaikka hyväksytäänkö me joku uusi materiaalia tai hyväksytäänkö me, että se ei olekaan täydellistä tai se tuntuu erilaiselta tai se vaikka haalistuu, jos sitä pestään. Ja Me ollaan kaavoihin kangistuneet. niin, se on hirveän hidasta sellainen muutos. Entä sitten, tuleeko Mikolle nyt? Tulee. Eli kyllä se varmaan niin kuin ihan tärkeimpiä oivalluksia oli se, että mä totesin, että itse asiassa aivotoimintaa voidaan tutkia sillä tavalla, että mitataan eri ihmisten aivotoimintojen samankaltaisuutta, koska siitä alkoi avautumaan ihan erilaisia kysymyksiä kuin siitä aikaisemmasta paradigmasta, jonka piirissä mä olin toiminut, eli joka oli tämmöinen stimulus-response-paradigma. Nyt itse asiassa siirryttiin sellaisista maailmasta, mistä meillä on niin kuin hämärä kuva, siihen, mitä todella tapahtuu niissä mekanismeissa, joiden avulla me ymmärretään maailmaa. Pirjo, minulla on kysymys sulle. Mitä tulee tapahtumaan kaikelle sille muoville, millä olemme saastuttaneet luontoa jo lähes vuosisadan ajan? Kehittääkseen luonto mahdollisesti jonkun uuden bakteerin, kehittääkö siis, joka syö muovia vai mitä tapahtuu? Siis jo nyt on bakteereja, jotka syö tiettyjä muoveja, että niitä on jo olemassa. Mutta kyllähän se on todella hidasta ja kyllä meidän täytyy tietysti ihmisten myös keksiä erilaisia keinoja, millä me autetaan sitä luontoa puhdistumaan niistä asioista, vaikka se onkin vaikka mikromuovin osalta tosi haastava. No ehkä just tämmöisten erilaisten puhdistusjärjestelmien kautta, esimerkiksi vesijärjestelmiä voidaan auttaa. Joo. No, täällä on sitten vähän tämmöinen jatkokysymys, että onko jokin materiaali, josta puhutaan paljon, vaikka se ei asiantuntemuksesi valossa ole kovin potentiaalinen menestys tai eettinen, tai materiaali, josta ei vielä puhuta, vaikka näet siinä suuret mahdollisuudet? No kyllä, jos me ruvetaan sitten eettisyyteen mennään, niin kyllä vaikka nyt mä äsken mainitsin vaikka villan tai tällaisen, joka on meidän arkinen materiaali, niin sekään ei itsestään selvästi ole hyvä. Että siitä voidaan puhua, niin kuin, että se on tosi upea materiaali, mutta sitten jos siihen prosessiin saattaa liittyä asioita, jotka on haitallisia, vaikka eläinten tosiaan hyvinvointi tai miten sitä materiaalia kerätään. Joo. No Mikko, kun mitataan aivotoimintaa, ovatko ihmiset keskenään enemmän kuitenkin samankaltaisia kuin erilaisia? Se on hirveän hyvä kysymys ja yhä enemmän sitä pyritään niin kuin tutkimaan, että kyllä ne on, niin kuin, ne on sekä että ihan ilman muuta. Että siellä on sellaisia perusasioita ja liittyy varmaan niin kuin meidän niin kuin evolutionääriseen kehitykseen, että me ollaan kehitytty miljoonien vuosien aikana, sen takia me nähdään maailma suurin piirtein samalla tavalla. Sellaiset perusmekanismit, mitkä ylläpitää hengitystä ja kehon toimintoja ja niin poispäin, niin ne on hyvin samanlaisia, että ne ymmärretään hyvin ja on paljon lääketieteellisiä sovelluksia, joissa voidaan sitten korjata niihin tulevia vikoja. Mutta sitten jos ajatellaan tätä tämmöisiä niin sanottuja korkeampia henkisiä toimintoja, että miten me niin kuin havaitaan maailmaa, miten kulttuuri niin kuin vaikuttaa meidän aivoihin, niin siinä me ollaan kyllä hyvinkin erilaisia ja siinä varmaan sitten se korjaava tekijä on niin kuin se kieli, mitä me käytetään, että se auttaa meitä olemaan suurin piirtein samalla aaltopituudella. No sitten, Juho, pääsit haaveilemaan lisää. Jos ravinteiden talteenotto Etelä-Suomen vesistä menisi unelmiesi mukaan, mitä se käytännössä tarkoittaisi vuonna 2050? 30 vuotta ja 25. No tämä menee aika haaveiluksi kyllä, mutta me uusittaisiin kokonaan meidän viemäriverkosta sillä tavalla, että meillä olisi eri jakeille eri putket ja sitten käsiteltäisiin tai otettaisiin talteen arvokkaat ravinteet hajautetusti niin tyylin taloyhtiötasolla tai jotain vastaavaa, joka sitten taas helpottaisi niin kuin jäteveden puhdistamon toimintaa huomattavasti. Voisi jopa ehkä korvata sen toiminnan, riippuu vähän miten se sovelletaan. Niin kuin tollaisen maailman mä näen, jos mulla olisi loputtomasti rahaa. Mutta Aika hieno tulevaisuus. on se vaan siinä infrassa on niin paljon rahaa, että se tuskin toteutuu niin nopeasti. Okei. No sitten sulle vielä jatkokysymys. Minkälaisia liiketoimintamalleja tutkimukseen ne liittyy? No siis se itse tutkimus, sitä mitä me tehtiin yliopistolla, niin se keskittyi siihen tekniikkaan. Sitten ennen kuin me spinnattiin se yrityksenä ulos,
niin siinä mietittiin liiketoimintaa vähän tarkemmin. Ja no näin tiivistetysti NP Harvestin liiketoiminta perustuu sille, että me myydään laite, joka tuo kustannussäästöjä asiakkaalle. Koska jäteveteen liittyy kustannuksia ja kun me otetaan ravinteet talteen, niin ne kustannukset pienenee. Se talteutettu ravinne itse asiassa on sellainen kuin kiva bonus siinä päällä. Tämä sitoutuu takaisin siihen, että mikä on se, millä se saadaan juurrutettua yhteiskuntaan versus mikä se konkreettinen hyöty sit oikeasti on niin kuin yhteiskunnalle tai ympäristölle. Niin se liiketoiminta perustuu pääasiassa siihen, että asiakas saa niitä kustannushyötyjä. Näin niin kuin tiivistetysti. Okay. Mikko, palataan suhu. Lisääkö tunteiden kehollinen mittaaminen itseymmärrystä? Onko riskinä, että järkeistämme itsemme irti tunteiden aidosta kokemisesta? No joo, että niinhän siinä tietysti, varsinkin kun puhutaan siitä, että sun pitää kehollistaa tunteita, niin silloin ne tunteet muuttuu verbaaliseen muotoon. Mutta mä luulen, että kaiken kaikkiaan se, että niin kun pystyy myös verbalisoimaan omia tunteitaan samaan niin kuin tietoiselle tasolle, se on myös niin kuin tärkeä niin kuin itse tutkiskelun ja tuntemuksen muoto. Mä luulen, että ne on molemmat tärkeitä asioita, että suuri osa meidän emotioista on sellaisia, että ei meillä ole mitään pääsyä niihin. Me vaan käyttäydytään kummasti omituisesti ja sitä varten tarvitaan tietysti sitten esimerkiksi psykiatreja, jotka auttaa sitten meitä niin kuin ehkä muuttamaan vääriä käyttäytymismalleja. No sitten Pirjo. Täällä oli sulle kysymys. Puhuttiin näistä luonnonkuiduista ja villastoja vähän sen, niin ehkä liittyy siihen. Kuinka suurena näet tulevaisuudessa luonnonkuitujen osuuden kaikista tekstiilikuiduista? Ovatko nyt tapahtuu jotain, ovatko esim. Pellava, hamppu ja nokkonen tulevaisuuden materiaaleja? Kyllä ne ovat tulevaisuuden materiaaleja. Jos mietitään, että tällä hetkellä niin kuin 2/3 kaikesta, mitä me käytetään ja pidetään, on näitä öljypohjaisia. No tietysti me voidaan vähän vähentää sitä käyttämistä. Meidän on pakko käyttää pienempi määrä, mutta ehdottomasti näitä tällä hetkellä tosi paljon selvitellään muitakin luonnonkuituja kuin noin, mitkä mainittiin, mutta vaikka nokkonenhan olisi aika fantastinen kasvi, jos miettisi, että sitä voisi kasvattaa pellolla ja sitten voisi lehdet syödä ja sitten voisi käyttää ne kuidut, ottaa sieltä talteen ja sitten vielä tehdä sitä kovaa aineesta vielä jotain, vaikka paneeleja, seinäpaneeleja. Olisihan se upeata. Ois. Täällä on nyt yksi tämmöinen pitkä kysymys, jota mä en ole ehtinyt lukemaan kokonaan, mutta se näyttää houkuttelevalta tällä mun tabletilla, joten mä luen sen, mä en tiedä kenelle tämä on, joten katsotaan, mitä meillä käy. Alkaa näin. Ehkä vähän järeältä kuulostava kysymys, mutta jäi kuitenkin mietityttämään. Miten taiteen vaikutuksen tutkiminen aivoissa ja yleisestikin tällaisten abstraktimpien ajatusmaailman, tunnemaailman asioiden tutkiminen hyödyntää tulevaisuuttamme, etenkin jos tulokset eivät liity lääketieteelliseen kehitykseen? Mitä järkeä on tutkia taiteen? Mä luulin, että Mikko nostaa kättä pystyyn näin vain sivusilmän. Mitä järkeä on tutkia taiteen ja filosofian alan abstrakteja aiheita, jos ne eivät oikeastaan johda mihinkään muuhun kuin lisään ajateltavaan ja teoreettiseen pulmiin, joille keksitään teoreettisia ratkaisuja? Kysyn tämän itsekin kyseisellä alalla olevana. Oletan, että tämä on Mikko sulle. Joo, mä puhun nyt siitä, miten taidehan on niin kuin valtavan laaja konsepti, että tätä pitää jotenkin spesifioida, että mitä tarkoitetaan taiteella. Kuvataide ja kuvanveisto ja teatteritaide ja musiikki on kovin erilaisia taiteen muotoja. Mua itseni kiinnostaa teatteri sen takia, että teatteri on hyvin lähellä psykologiaa. Että teatteri on ollut tapa ymmärtää ihmisten käyttäytymistä, tuoda sitä framille ja tutkia sitä. Se, mikä minua tällä hetkellä kiinnostaa niin kuin teatterissa, on erityisesti se, että minkälaisen niin kuin mikrokosmuksen yhteiskunnasta niin kuin teatteri muodostaa, kun siellä on ihmisiä, jotka katsoo jotain esitystä ja muodostaa siitä käsityksiä ja niin kuin muodostaa ikään kuin kollektiivin, joka vaikuttaa siinä tilanteessa toinen toisiinsa. Et sillä tavalla mä näen, että tämä tutkimus, mikä on niin kuin taiteen ja tieteen välimaastossa olevaa tutkimusta, auttaa ymmärtämään myös sitä, mitä tapahtuu yhteiskunnassa. Sitten jos mennään niin näihin syvällisempiin asioihin, mä luulen, että tämä kysyjä kysyy jotain sellaista, niin en mä osaa siihen vastata. Okay. No, mutta toi oli myös hyvä vastaus.
Sitten vielä ota Juholle, mä hukkasin sen sun kysymyksen. Tuolla. Mitkä ovat keskeiset esteet sille, että tutkimuksenne jalostuu arjen tässä on joku kirjoitus, sovellutuksiksi, joo. Miten niitä voisi taklata? No, varsinkin hardware-puolella, eli kun tehdään jotain isoja laitteita eikä pelkästään vaikka ohjelmistoja, niin se edellyttää aika pitkäjänteistä kehitystä ja aika suuria investointeja siihen niin kuin itse työhön. Ja niin kuin sijoitusrahan oleminen sekä julkisella tai julkinen tuki ja sitten sijoitusrahan olemassa oleminen on positiivisia voimia, jotka auttaa siinä, mutta ne on myös se rajoittava tekijä. Eli se niin kuin, kaikella on sääntönsä, miten asiat toimii. Kyllä. Ja sitten toi kysymys kuulostaa siltä, että jos ne säännöt poistuisi olemasta, Kyllä. niin menisikö asiat nopeammin? No joo, kyllä menisi, mutta ne säännöt on kuitenkin olemassa ihan syystä, koska niin kuin Pirjo totesi, että kaikki innovaatiot ei vaan niin kuin ikinä mene sinne, niin se, että siinä täytyy olla jonkunnäköinen tällainen kriittinen järjestelmä, joka katsoo, että rahaa ei hukata kuitenkaan. Niin se, että niin kuin esteitä on olemassa, mutta mä näen, että ne esteet on fiksuja esteitä, koska yhteiskunnassa on myös paljon tukea siihen, että me päästään tuomaan innovaatioita markkinoille. Totta. Nyt mä kiitän teitä toistaiseksi upeista vastauksista. Me jatketaan siis kohta lisää. Nimittäin tässä vaiheessa kiitetään kaikkia siellä etäyhteyden kautta meidän iltaa seuranneita. Oikein mukavaa iltaa ja tervetuloa kuuntelemaan Aalto-Aha-tapahtumaa seuraavan kerran 11. marraskuuta. Silloinkin käsittelyssä on hyvin mielenkiintoiset aiheet, kuten yrittäjyys sekä yhteisöllisyys. Tallenteet kaikista Aalto-Aha-tapahtumista on saatavilla Marsion sivuilta. Antakaa ihmeessä palautetta tästä illasta Webropolin kautta, jotta tätä tapahtumaa voidaan kehittää lisää. Screenillä näkyy osoite ja QR-koodi. Tämä ilta toivottavasti herätti teissä jokaisessa pienen uteliaan tutkijapuolen. Lisätiedon nälkään on nimittäin saatavilla apua. Aalto-yliopisto tarjoaa laajan valikoiman avoimia kursseja kestävän kehityksen teemoista. Katso kurssit ja sen tiedot Aallon elämänlaajuisen oppimisen sivuilta. Siitäkin näkyy screenillä osoite. Tilaisuus ja keskustelu jatkuu siis täällä paikan päällä. Tässä vaiheessa kuitenkin iso kiitos kaikille, jotka seurasivat tätä iltaa streamin kautta. Oikein mukavaa iltaa ja heippa!